Hyvää iltaa kansalaiset. Eli kaksiani. Sellainen ilmoitus on tänne asia, että minun kyllä näkyy Facebookissa. Sellaisella nimimerkillä kuin Paleksun kanava. Ei ole ihmisenä siellä. Ja minun voi pyytää kaveriksi ihan vapaaksi. Hyväksyn kaikki mahdolliset kaverikohti, mitä vaan tulee. Ynnä muut kuokset. Sitten mulla on vanhisivut. Löytyy Paleksun nimimerkin aika. Vanisivut menkää vanittamaan. Ja sitten semmonen asia, että voin suurimmaksi osaksi hyväksyä kaikki pelikuksi tulla pelaamaan, mutta minä en takaa, että mä pelaan niitä ahkerasti, koska on mun se omakin tyyppi, oma henkilökohtainen tunne, se mä pelaan siitä, että mutta yrittää saa aina. Yrittänyt tai laita, vai mikä se nyt menikään. Sitten, eipä kai siinä tällä hetkellä tommonen pienluokan ilmoitusasia. Uusia videoita tulee, kun mä vaan kuvaamaan. Ja niin poispäin, että vähän aikaa keskään nyt kylläkin ehkä. Mutta kyllä niitä tulee. Selvä, moi.